Mikäs niissä matkoissa maksaa? Millä sinne mennään? Lentokoneella. Niin. Joka ikinen kerta. Mut se ei maksa kovin paljon. Lentäminen. No kyllä lentäminen Joku 400 €. Aika monet viikkorahat saa säästää, että saa 400 € kanssa. Te voitte maksaa sen. Iso perhe. Niin. Sen takia meidän täytyy vähän säästää. Säästää, niin. Ja sen takia se säästäminen täytyy aloittaa niin kuin hyvissä ajoin. Niin. Voisitko kommentoida juuri saamiesi korjaamopalveluja? Joo. Ensimmäistä kertaa korjaamo näyttää ymmärtäneen, että mun auto ei ole niiden asiakas, vaan mä oon. Autoasi. Korjaa käsityksesi korjaamoista. Nyt on oikea aika pyytää huoltotarjous. Muista vain rekisteritunnuksesi. Lopusta huolehdimme me. Saunalahden huippuedulliset liittymät saat nyt myös turvallisina latausliittyminä. Ilman laskuja ja yllätyksiä. Ei laskuja. Kohta varmaan keksitään kello, joka ei ole kultaa. Meille kaikille muille ennalta maksettavat ja turvalliset Saunalahti-latausliittymät. Elisa Shopitista tai osoitteesta saunalahti.fi. Säästöä joka sekunti. On ihana nähdä ilman laseja. Femtolasik laserleikkaus korjaa näkösi turvallisesti. Päivitä käsityksesi kirjastosta osoitteessa eplukee.fi tai tule kirjastoon. Kiivas taistelu Liitin Suomen mestaruudesta sekä huikeasta yli 55 000 € voittopotista jatkuu seuraavan tunnin aikana. Aleksi Valavuoren juontamassa voittajajoukkueessa siirrytään tänään kamppailemaan runkosarjan toiselle kierrokselle. Hyvinvointi tekee voittajajoukkueita. Smarttum. Tänään voittajajoukkueen jännittävä runkosarja jatkuu. Vaasan LC Boom City kohtaa todella kovassa matsissa Lahden Highlandersit. Siinä oli aika kovaa peliä, että jäi vähän sellainen suoraan sanoen paskanmaku suuhun nyt. Voittajahaasteessa panokset ovat korkealla, kun yksi joukkueesta saa palkinnoksi päivän ajaksi ammattilaismentorit Suomen urheilumaailman huipulta. Todella mielenkiinnolla odottelen, miltä peli mahtaa kohta näyttää. Jaossa ovat elintärkeät pisteet kamppailussa kohti Suomen mestaruutta ja kotimaisen urheiluhistorian suurinta takuupalkintoa. Aurinko nousee Kotkassa. On runkosarjan toinen pelipäivä. Kilpailijat on kutsuttu koolle satama-altaalle auringon nousun aikaan. Oikein hyvää huomenta. Huomenta. Aurinko on juuri noussut, Kotkassa kello ei juuri mitään. Teitä odottaa silti päivän voittajahaaste. Tänään kisataan tarkkuusheitossa. Te valitsitte joukkueestanne yhden kopparin. Ja jokaisen joukkueen koppari siirtyy tuolle laituriin. Joukkue viskelee palloja tälle kopparille ja sen kopparin tehtävänä on ottaa pallot kiinni tähän liitmailla. Sitä varten täällä on rakennettu tämmönen pikku pussukka. Kopparilla on 5 palloa kasassa. Tehtävä on maalis. Saatte kopitella kenen joukkueen palloja tahansa. Aivan sama minkä värisiä ne pallot ovat, kunhan niitä on 5 täällä. Kisan voitosta kannattaa tosiaan skabata nupit kaakassa, sillä palkinto on luokkaa todella iso.
Haasteen voittaja tulee saamaan käyttöönsä 2 kovan luokan mentoria valtakunnan huipulta. Kopparit siirtyvät tuonne laiturille ja painaa kisakäyttöön. Joukkueen heittäjälle siis tehtävä selvillä. Kopparit valmiina. 3, 2, 1, vamo! Hyvä oli. Näin. Ja ensimmäinen! Toinen! Tuomio! 3 kiinni! 4 kiinni! Onko 5? Oh! Nopeiten 5 palloa onnistuu koppaamaan Jyväskylän Sporttikuksen Pasi Hyvärinen. Myös lentopalloilijana hyvin menestyneellä Hyvärisellä on täysi syy tuulettaa, sillä voittajahaasteen palkinto on tänään todella iso. Sporttikus saa päivän ajaksi valmentajakseen superkaksikon Suomen urheilumaailman huipulta. Ja tänään myös pelataan. Runkosarjan toinen kierros. Heti kun saadaan kopparit pois tuolta laiturilta, käynnistää pelit. Tänään siis 2 peliä. Ekassa matsissa Kia Kaha kohtaa Sporttikuksen. Toisessa vastakkain asettuvat Highlanders ja LC Boom City. Kuopeli-areenalla kaikki valmista runkosarjan toiseen kierrokseen. Tämän päivän ensimmäisessä ottelussa kohtaavat sinissä pelaava Kia Kaha Helsingistä ja keltaisessa pelaava Sporttikus Jyväskylästä. Ennen matsia kuitenkin Sporttikukselle palkinto, joka on luvattu voittajahaasteen finaamisesta. Teille tulee tänään käyttöön siis 2 voittajacoachia, mentoria. Toivotetaan nämä 2 herrasmiestä valtakunnan huipulta tervetulleeksi tänne Kuopeli-areenalle. Vasemmalla tupla maailmanmestari Timo Jutila. Vuoden 2011 maailmanmestarijoukkueen päävalmentaja Leijona-coachi Jukka Jalonen. Juti ja Jukka, ensin vaikuttamaan tästä areenasta. On tätä lajia varten liittiä ja voittajajoukkuetta varten rakennettu areena tänne Kotkaan. Miltä Juti näyttää? Siisti. En ole ikinä tämmöistä paanaa nähnyt ja näyttää siltä, että tulee hyvää vauhtia ja pitää olla tarkkuutta. Äsken katsottiin vähän liitistä pätkiä, miltä se laji vaikutti susta? No tietenkin ihan uusi laji, uusi kokemus, mutta todella mielenkiinnolla odottelen, miltä peli mahtaa kohta näyttää. Liikanen päävalmentaja Jukka Jalonen ja Leijonin joukkuejohtaja Timo Jutila siis coachaavat tänään Sporttikusta. Pannaan runkosarjan toinen kierros käyntiin. Se lähtee aika mielenkiintoista ennakkoasetelmasta, sillä Kia Kaha, eilen niukka tappio. Tänään lähestulkoon do or die -tilanne. Voitolla kiinni jopa vielä runkosarjan voittoon tappiolla. Ollaan aika tiukalla viimeisellä kierroksella. Sporttikus vähän parempi tilanne, takatas 3 pinnaa. Tänään voitto, varmasti vähintään semifinaalipaikka. Let's go! Kyllä nyt lyödään pelikin kuntoon. No niin, joo. Te olette liikunnan opiskelijoita, eikö se ole? Kyllä. 82 aloitin nimittäin itse liikuntaa. Meillä on huomenna 30-vuotiskurssi juhla alkaa Jyväskylässä. Pari päivää. Sporttikuksen vaihtoboksissa kaikki valmiina. Valmentajat valmiina, Jukka Jalonen, Timo Jutila. Saitte nopea kosketuksen tuohon joukkueeseen äsken. Mitä se joukkue vaikuttaa? Hyvä rento meininki. Voittajatyyppiä tuntuu olevan porukka täynnä. Juti. Joo, innokkuutta riittää ja niin virtaa on, että virtaa ei lopu, että se näyttää hyvältä tää alku. Kia Kaha Helsingistä odottaa nälkäisenä siellä kentällä. Eka erä käyntiin, coachit aitioissa, joukkue valmiina. Let's go! Näin käynnistämässä runkosarjan toinen ottelu. Sporttikus vastaa Kia Kaha. Sporttikuksella siis 3 pistettä. Edellisen ottelun jälkeen Kia Kaha puolestaan edelleen nollilla, joten asetelmat ovat selvät. Sporttikus menisi jo vähintään semifinaaliin voitolla. Kia Kahan on napattava nyt voitto, jotta toive edelleen elää. Siellä on edelleen kovia pelaajia, johon Kia Kaha luottaa. Teemu Koskela etunenässä, joka on paukuttanut maaleja vaikka kuinka paljon. Pasi Hyvärinen puolestaan aloittamassa Sporttikuksen puolelta. Ja näin on käynnistämässä Kotkan Kuopeli-areenalla mielenkiintoinen taisto, jota myös siis mentorit Jalonen ja Juti seuraamassa. Näin Sporttikus vie aloituksen
Kippari Lennu Metsärannalle pallo hänen syöttönsä heti kärkeen. Sieltä löytyy Kaisa Lämsä. Lämsän ensimmäinen yritys tulee Hyväriseltä. Upea yritys tuolta olkapää takaa. Tämän jälkeen uudelleen Hyvärinen. Ja hurja on alku. Pasi Hyvärinen. Josonen tanssi päälle. Ja osuu heti Ei mennyt kauan. Ei mennyt todellakaan kauan. Ja Sportikuksella on ollut jopa tapa pistää heti tässä ottelun aluissa palloa reppuun. Ja horjuttaa sillä vastustajaa, mutta tätä vastustajaa ei horjuteta. Liisa Koskimaa, joka Kiekan edellisessä ottelussa iski 2 maalia, iskee nyt helsinkiläisille 1-1 tasoituksen. Loistava maali. Vähän lyhyemmin syötöillä mennään. Sitten se tämä niinku... Lähempänä toisia. On kauhean pitkät välit. Yksi vähän, tee 3 kertaa heittää niin kauheita kauan, heittoja siis sinne. Aika pitkiä heittoja. Nyt tulee vähän tiukempaakin analyysiä kuin pelkästään vuosikursseista ja vuosijuhlista puhuminen. Sieltä tulee Jutin ja Jalosen analyysit. 1-1 siis tilanne Sportikuksen ja Kiekan välillä, sellaiset 12 minuuttia ensimmäistä erää jäljellä. Kovaa taistelua siellä on Antti Heinonen nyt areenan pinnassa. Tämän jälkeen peli jatkuu Metsärantaa heittämässä sinne Mäkäräiselle ja kyllä! Tämä tarkoittaa mental shotia. Joku pani valot pimeys. Miten käy tällä kertaa? Karoliina Mäkäräinen ja tilanne on siis Kotka-Kuopeli areenalla 1-1. Ja sinne uppoaa! Varma viimeistely. Mäkäräinen, joka iski Highlandersiakin vastaan. Yhden osuman onnistuu myös tässä ottelussa. Tarkka viskaisu ja näin pari minuuttia jäljellä ensimmäistä erää. Se on ollut tasainen, vaikkakin Sportikus on pelillisesti eikä hienokseltaan hallinnut. Mutta silti peli on äärimmäisen tasainen. Lähellä käy Hyvärisen yritys ja nyt pallo pomppii Lämsälle. Lämsää kääntyy nopeasti ja lähellä on tämäkin loistava haltuunotto Heikkiseltä. Tämän jälkeen heitto ei lähde ehkä niin kun hän olisi toivonut. Kiekahan pystyy myöskin tilanteen puolustamaan. Tämän jälkeen keskialueelle Antti Heinonen menettämässä palloa. Sportikus saa vielä pienen paineen tähän ensimmäisen erän loppuun. Jännitys kohoaa siellä vaihtopekilläkin. Ja tämä yritys kuitenkin Hyväriseltä tuon... Tästä paljon aikaa ottaa kiitoa pallopompusta joka kerta. Se on mahdollista. On niin hyvä niin kuin... Jos on mahdollista. Niin, sit laittaa vaan se kova. Niin. Näin se toimii Liitissä, eli pompun kautta saa tosiaan ottaa pallon käteensä ja siitä jatkaa peliä. Se ei aina niin yksinkertaista vaan ole. Huomattavasti vaikeampaa miltä se näyttää. Ja myöskin tietysti tuo 3 askeleen säätö on edelleen voimassa Liitissä. Nyt Ahokkaalla pallo Ahokkaan yritys. Ai, siinä oli kyllä paikka. Siinä oli paikkaa, mutta Ahokkaan yritys menee liian korkeaksi uudelleen Ahokaseen ja tämä onnistuu! Tämä onnistuu! Ja Ahokas iskee 3-1. Numero 1. Jaakko Ahokas. Ahokas iski myös edellisessä ottelussa 4 maalia ja Sportikus saa vielä tähän loppuun kyllä tärkeän maalin ja näin samalla ensimmäinen erä päättyy. Sportikus johtaa Kiekahaa vastaan 3-1. Ja nyt pienelle katkolle ja hetken kuluttua takaisin Kotkan kuvapeliareenalle. Hyvinvointi tekee voittajajoukkueita. Pysäytä! Saanko luvan vai tanssimmeko ensin? Uusi Vares. Pimeyden tango. Nyt elokuvateattereissa. Motonetista Bosch kulmahiomakone tasaiseksi hiottuun kanta-asiakashintaan. 59,90. Motonet. Laatumerkkien tavaratalo. Aqualan ja Seralan perusvoiteista nyt kampanja apteekissa. Lokakuun ajan saat kampanjapakkaukset 20% alennuksella. Orion Pharma. Hyvinvointia rakentamassa. Hohtoa syksyyn uusilla valaisimilla. Lampun jalat alkaen 5,95 ja varjostimet 4,95. Clas Ohlson. Käteviä ratkaisuja vuodesta 1918. Uusi verkkokauppa nyt avattu. You're like a piece of gold. I wear everywhere I go. Let me smell your sweet, sweet skin and hold you till the end. 'Cause I
Kylläpä nyt laulattaa. Special Opera vain 6,90 vain Kotipizzasta. Joko teillä säästetään 10% kodin sähkönkulutuksesta? Fortum kotinäytön avulla se on mahdollista. Hanki omasi nyt. Paljon erilaisia nilkkureita koko perheen syysulkoiluun. Halpahallista. The universe is made up of precise ratios and patterns. Your son, he sees how it's all connected. You're telling me my son can predict the future? Everything. He's trying to tell us about something. Why? To stop it from happening, to make it happen, I don't know. It's a roadmap. Follow it for him. Kosketus alkaa tiistaina Maikkarilla. Hyvinvointi tekee voittajajoukkueita. Pitkä syöttö on hyvä vaihtoehto, mutta olisi myös se lyhyt syöttövaihtoehto. Jos 3 on kaukana, niin välttämättä saa sitä palloa omille, mutta jos yksi pelaa lähellä sitä pallollista, niin siitä pystyy etenemään myös lyhyillä syötöillä. Jos heidät lyhyen niin maan kautta suoraan, niin se kädellä ja tohon, niin sehän on 0,1 sekuntia, kun se on tuossa mailassa. Ensimmäinen erä takana. Helsinkiläinen Kia Kaha takaa jo asemassa tilanteessa 1-3 Sportikuksen johdossa. Ja vaikuttaako teidän joukkueeseen millään tavalla, kun siellä on 2 nyt aika tunnettua voittajaa myös coachaamassa vastustajia? No jääkiekkovoittajia, me ollaan leet-voittajia. Ei se vaikuta täällä päässä ollenkaan. Aika jäätävä vastaus siinä, joten toinen erä on varmasti yhä tiiviimpi kuin ensimmäinen. 2 maalin takajoasema Kia Kahalla. 2 maalia, molemmat kuumalta pelaajalta. Peli voi kääntyä hetkessä. Siellä iski Iina Riennevaara kyllä. Luulot pois. Saa nähdä, onko tosiaan Jalosesta ja Jutista nyt apua Sportikukselle. Tilanne on 3-1 ensimmäisen erän jälkeen. Ainakin toistaiseksi Jyväskyläisillä on kulkenut hyvin. Hyviä neuvoihan sieltä on tullut. Kädenkäyttö tosiaan on liitissä sallittua, mutta syöttämisen pitää aina lähteä mailalla. Nyt on Aukas yrittämässä heittoa. Metrin verran ohitse, Hyvärinen taistelemassa pallossa, pallon nappaa kuitenkin Koskela. Koskelan syöttöyritys siihen viereen, juuri maakautta, kuten Jalonenkin sanoi. Tällä kertaa kuitenkaan Riennevaara ei sitä palloa saa haltuunsa. Ja sitten alkaa jälleen keltapaitojen paine ja katsokaa tätä liikettä. Tässä on ollut valtaisa ero. Loistavalla liikkeellä siellä on Hokas ja Hyvärinen painavat puolelta toiselle ramppia. Reboundeja hakemassa. Mahtavaa menoa. Numerot 3-1. Nyt pitää Kia Kahakin saada sitä omaa sykettään vähän paremmaksi. Pallo ilmasta käteen. Ja edelleen ilmasta pallo pitää ottaa siis mailalla. Pompun kautta on mahdollista ottaa käteen, kuten nyt käy. Ja tämän jälkeen syöttöyritys sinne laitaan. Siellä menee jälleen Ahokas. Ahokas nappaa pallo haltuun. Oi, kun on lähellä. Ahokas on siis edelleen kuuma pelaaja. Nyt saa iskua. Yllätys vähän leukaansa. Siellä on Iina Riennevaara puolustamassa. Onneksi ei mitään pahempaa tapahdu ja liitissä myöskin suojalasit vielä suojelmassa totta kai, ettei pahempia vaurioita silmiin. Satu Koskela kamppailemassa Toni Turun kanssa. Turu puolustaa hyvin. Sitten lähtee syöttöyritys. Heinonen vastassa, mutta Heinonen vähän epäröi, eikä saa palloa haltuunsa. Ahokas sieltä lähtee rystyllä. Ja tämän jälkeen hyvä vaihto. Tilanteessa pieni virhe. Peli jatkuu Kia Kahan omalta alueelta Black Spotilta ja Koskela. Koskela tuo nyt sinipainat mukaan peliin. Ja näin sieltä tulee Poliisilta kovaa käskytystä omille oman pelin kautta.
Sitä varmasti Kiakaha nyt tarvitseekin. Hyvinhän joukkue on pärjännyt toistaiseksi. Nyt on kuitenkin yksi liittoreuksen ehdokkuusuusikeista vastassa, eli Sporticus, joka johtaa edelleen tätä peliä 3-2. Nyt pallo Veera Malmivaaralle. Hänen syöttöyrityksensä siihen keskiympyrään, josta olisi mahdollisesti tullut Metal Shot, jos Heinonen olisi palloon päässyt. Ei kuitenkaan pääse tämän jälkeen. Ota kädellä. Metsärannan syöttö. Kädellä yritti Kaisa Lämsä, mutta ei kuitenkaan pääse siihen palloon. Heinonen jälleen siihen keskiympyrään ja nyt puolustaa Lämsä hyvin. Nimittäin se olisi tullut siihen Malmivaaralle. Kaukaa lähtee heitto ja loistava maali. Debbie Buonocore iskee jälleen häkin. Ei ole ensimmäinen tässä turnauksessa. On jo toinen suomalais-italialaiselle Debbie Buonocorelle ja näin numerot ovat 3-3. Vajaa 7 minuuttia jäljellä toista erää ja nyt on noussut Kiakaha hienosti kuvioihin mukaan. Sporticuksella on ollut paikkoja kyllä iskeä näitä maaleja enemmänkin, mutta heittotarkkuus on ollut aika heikkoa toistaiseksi. Sitten Koskelan yritys kaukaa. Omalta puoleltahan ei maalia saa tehdä, mutta totta kai reboundit ovat aina mahdollisia. Tämän jälkeen hieno haltuunotto Lämsältä, mutta heitto on metrin verran vajaa. Nämä ovat edelleen liitissä kyllä sen verran harvinaisia, että ne ovat upeita tilanteita, kun pitkä syötö pystyy maalalla haltuun ottamaan. Nyt oli hieno tilanne, missä Lämsä pääsi palloon. Vilkkuu! Näin sanoo ylituomari Juti. Tarkastetaan tilanne videonauhalta. Mutta mitä sanoo oikea ylituomari Keni Simola? Mites tää makkaran kääntäjänä rillatessa? Toimisiko toi? Ota ne hiilet pois. Joo, hiilet pois. Hyvä hiilikauha. Jatkuu epäsuoralla heitolla Sporticuksen toimesta. Nyt vei kyllä Keni Simolan tuomiolta Jutin kommentti pikkasen huomiota. On se vaan legenda, ei siitä muuhun pääse. Liitmailla on siis rillauksessa hiilien ottamista varten. Se on myöskin maalin tekemistä varten, kuten Kaisa Lämsä näyttää. Yksi maali edellisessä ottelussa ja Lämsä iskee nyt tähän peliin. Sporticuksen 4-3 johtoa, 3,5 minuuttia jäljellä. Se oli hieno osuma Lämsältä vaikeasta paikasta, ei nimittäin ole missään tapauksessa paras maalintekosektori. Ehkä täältä vähän parempi, mutta nyt menee Lämsän yritys ohitse. Siellä on kuitenkin Hyvärinen ottamassa reboundia. Hyvärinen ja iskee 5-3. Ja näin sitten toisen erän loppupuolella alkaa näköjään Sporticus ratkoa tätä taistoa. Ainakin pääsee jälleen parin maali karkumatkalle. Muistutettakoon toki, että liitissä on kaikki mahdollista, hetkessä voi joukkue nousta, mutta nyt se nousu on kyllä entistä epätodennäköisempää tällä menolla. Nimittäin Hyvärinen alkaa olla sen verran kovassa iskussa. Oli hyvä heitto. Paha tilanne kyllä Kiakahalle. Kuuman pelaajan tekemä maali, eli Pasi Hyvärisen tekemä maali siivittää Sporticuksen jo 7-3 johtoon. Tää on normipeliä tää, että hallitsee, ei tuu välttämättä maaleja. Vähän pieni semmonen suvantovaihe, mutta sitten kun eka onnistui, niin kääntyi niinku selkeästi. Ja pitää olla vaan kärsivällinen ja jauhastaa omaa peliä ja luottaa, että jossain vaiheessa tulee ne onnistumiset. Ja ei tiedä, sulla oikeastaan mitään muuta kuin toi heiton tarkkuus. Jos ollut kohdillaan, niin olisi tullut 3-4 ainakin varmaan lisää. Ottelun kolmas erä. Tippurikannatushuudolla mennään jälleen. Viimeinen vartti, josta viimeinen vitonen on siis liitissä tehokasta peliaikaa. Ja edelleen kaikki on mahdollista Kiakahallekin, vaikka 4 maalin takaa ajoasemalle. Asema tällä hetkellä onkin. Nyt vaaditaan Koskelalta. Nyt vaaditaan Antti Heinoselta, joka tehtaili heti ensimmäiseen otteluun peräti 7 maalia. Nyt tarvitsisi Heinosen pystyä iskemään tässäkin ottelussa. Ja siinä oli nyt vähän sitä, mitä Jalonen on mentorina peräänkuuluttanut, eli lyhyttä syöttöä maan kautta. Sitä yritti Ahokas, joten kyllä ne liikuntatieteellisessä opiskeleville menee näköjään hyvin perille. Vaikkakaan tällä kertaa Ahokkaan syöttö ei omille lopulta mennytkään, mutta nyt menee vähän kauempaa! Nyt menee vähän kauempaa Uudiin asti! Ahokas iskee ja juhlat ovat ylimmillään siellä mentoreiden edessä. Nyt alkaa vaikuttamaan kyllä Kiakahan kannalta jo todella heikolta.
10 minuuttia kolmatta erää jäljellä, mistä toki se viimeinen vitonen on tehokasta. Koskimaa on ollut tarkka tässä turnauksessa. Nyt lähtee Koskimaan heitto. Se menee parisen metriä ohi. Reboundissa on Hyvärinen tarkkana. Nakuttaa siihen viereen. Ahokas, loistava syöttö! Oi, kun oli hieno kuvio. Tanja Tuominen ei siitä läheltä kuitenkaan maalia saa. Se olisi ollut kyllä liithistorian yksi komeimmista osumista 2 syötön kautta nopeasti. Sporticus saa sen paineen sinne Kiiokahan päätyyn. Nyt kuitenkin Malmivaara palloon ja pientä helpotusta myöskin Kiiokahalle. Keltapaitojen painaessa väkisin päälle. Aika on vajaa 8 minuuttia. Turu. Puolustusalueen Blackspotilta aloitus. Pallo pomppii Jokiselle. Jokinen yrittää siihen viereen. Saako lämpössä? Pallo haltuunsa. Saa! Ja iskevät maalin! Tiukkaan Kaisan asenne. Ja loistavaa onnistumista myöskin hänelle. 2 maalia tähän otteluun. 9-4. Ja tämän jälkeen paine sen kuin vain jatkuu siellä Kiiokahan päädyssä. Ei ole nyt oikein kolmannessa erässä ollut kyllä helsinkiläisillä mitään asiaa. Ensimmäinen erä oli tasaista menoa, mutta mitä pidemmälle ottelu on edennyt, sen selvemmäksi on käynyt kyllä Sporticuksen valta tässä pelissä. Liike on yksinkertaisesti niin fantastisen hyvää. Nyt Helikkinen syöttää viereen. Jälleen uppoaa Hyvärinen jo tyylittelee siellä ja jälleen on sadetanssia meneillään muiden kavereiden mukana. Hyväriselle peräti 5. maali tähän otteluun. Numerot ovat 10-5. Viimeisiä sekunteja viedään. Burgode yrittää vielä syöttää Heinoselle, mutta Heinonen ei enää palloon pääse. Ja näin mentorit siivittävät Sporticuksen voittoon ja Sporticus on vähintään semifinaalissa jo tässä liitturnauksessa. Toinen runkosarjamatsi ohi, Sporticus jälleen voitto tällä kertaa kaattui Kiiokahan luvun 10-4. 10-4 teidän rani vaan jatkuu. Joo, nyt näyttää hyvältä. Tuntuu kans aika hyvältä. Katsotaan mitä saadaan seuraavan pelin aikaan. Teillä oli tuolla auttamassa 2 coachia, Jalonen ja Juttila. Tuliko sieltä pelin aikana minkälaista vinkkiä? Tuli tosi hyviä vinkkejä, että saatiin vähän uusia vinkkejä pelikuvioihin ja muutenkin syöttelyyn. Mikä sieltä jäi niin päällimmäisenä mieleen? Tuliko siitä jotain sijoittumisesta vai syöttelystä vai mistä? Sijoittumisesta kentällä, että voisi ottaa vähän enemmän niin kuin tasajakoa. Ei niinkään, että suuri osa ylhäällä ja pieni osa alhaalla ja toisinpäin. Hienoa! Vastustaja oli hyvä, mutta oltais me oltu ehkä parempia, jos vaan oltais oltu pidetty vähän enemmän kivaa. Me hävittiin, koska me pelattiin ehkä pikkasen liian orjallisesti sitä, mitä me oltiin suunniteltu. Me ei annettu omien aivojen toimia siellä kentällä. Että häviämisen fiilis on ehkä hirveä, minkä pystyy kokemaan. Mä vihaan häviämistä niin paljon. En aio huomenna enää hävitä. Ei me aiota hävitä. Ei meillä ole mitään, ei sellaista mahdollisuutta ei vaan, että me hävitään. Mustelmilta ei vältytä katkon jälkeen, kun Lahden Highlanders kohtaa tiukassa, äärimmäisen hurjassa matsissa Vaasan kovamaineisen LC Boom Cityn. Sportticukselle on luvassa taatusti ikimuistoinen valmennussessio. Hyvinvointi tekee voittajajoukkueita. Mitä ajattelet, kun ajattelet laatua? Ajatteletko mukavuutta ja varustelua? Tee omille ajatuksillesi tilaa. Uuden sukupolven Hyundai i30 Wagon on uusien ajatusten aika. Hyundai. Fun. Vuoden puhutuin bändi. Uusi levy Some Nights. Nyt kaupoissa. Monet asiat syntyvät hyvinä, kuten Valio Outermannin viipaleet. Ajan mittaan ne kehittyvät yhä vain paremmiksi. Valio Outermanni. Nyt kätevissä uusissa viipalepakkauksissa.
Nyt on Sotkassa patjanvaihtoviikot. Ostaessasi Piskinä-patjapaketin sekä Piskinä-tyynyn ja peitteen saat kotiin kuljetuksena vanhan poisviedin ilmaiseksi. Esimerkiksi Piskinä-Sofia jenkkisänky sekä 2 linneatyynyt ja peitot kotiin kuljetettuna 577. Sekä Piskinä-Sofia joustinpatjapaketti linneatyynyn ja peiton kanssa vain 254 € kotiin kuljetettuna. Lue lisää Sotka-lehdestä. Vain huippuammattilaiset ovat terveytesi arvoisia. Kuten veli-Pekka Jokierkkilä ja muut Terveystalon korva-, nenä- ja kurkkulääkärit. Varaa aika terveystalo.com. Terveystalo. Kaikki mitä terveyteesi tarvitset. Bonjour, madame. Hei taas. Unilohi, valkosipuli-yrti. Très bon. Madame, ehkä pieni välipala. Kiitos. Ensin savuporo, sitten uutuus. Carpalo, très magnifique. Biofiilusperhe lisää vastustuskykyä ja tasapainottaa vatsan toimintaa muuttuvissa ja vaihtelevissa elämäntilanteissa. Orion Pharma. Hyvinvointia rakentamassa. Hyvinvointi tekee voittajajoukkueita. Vaasan LC Boom City valmistautuu Santalahdessa kohtaamaan Lahden Highlandersit. Resepti voittoon vaikuttaa yksinkertaiselta. No joo, ei vastustajasta ei ole taas mitään tietoa, että varmaan ihan samanlainen kuin nämä muutkin on ollut, että pallopeli ja kaikki juoksee perässä. Siinä se suurin piirtein on. Highlandersit ovat jo matkalla kuvapeliareenalle. Boom City tulee antamaan joukkueen maalintekijä kaksikolle eli Supermikoille taatusti tiukan vastuksen. Se ei tiedetä miten kovaa ne tulee, ei kannata heti ehkä väsyttää sijoitusta. Lähdetään vähän silleen täysillä, mutta ei veetä. Niin. Kuvapeliareenalla kaikki valmista runkosarjan toisen kierroksen päätösotteluun. Siinä valkoisessa pelaava Highlanders hakee avausvoittoaan punaisessa pelaavasta LC Boom Citystä, jolla taas yksi voitto jo takataskussa. Kaikki valmiina, panokset ovat hurjat. Highlandersin vaihtoboksissa on tällä hetkellä tosi kyseessä, sillä Janne, te tarvitsette tänään avausvoiton tai huomenna on do or die -tilanne. Oman pään riparit pitää saada itselle ja sitten pitää olla hereillä koko 45 minuuttia. Peli kestää sen verran ja se on pelattava samalla tavalla alusta loppuun. Panokset ovat hurjat, sillä LC Boom City siis voitolla kiinni vähintään semifinaalipaikkaan ja todella lähelle jo finaalia ja yli 50 000 € rahapalkinto sekä Suomen mestaruutta. Maija, kerro teille, että olette valmiina uhraamaan lähes mitä tahansa voittaaksenne. Kyllä. Mitä se konkreettisesti tarkoittaa? Meidän pelaajia. Että kovaa mennään ja kovaa tullaan eikä armoa anneta. Kovaa mennään, armoa ja annetaan. Peli käyntiin ensimmäinen erä, LC Boom City vastaan Highlanders. Ja näin käynnistymässä sitten Highlandersin ja Boom Cityn välinen runkosarjan taisto. Toinen ottelu siis kummallakin joukkueella Highlandersilla tappio alla. Sen sijaan Boom City otti 3 pistettä ensimmäisen ottelun jälkeen. Ja edelleen Sporticus on selvittänyt tiensä siis vähintään semifinaalivaiheeseen. Ja nyt jos Boom City voittaa, tilanne on vaasalaispoppolla sama. Runkosarjasta siis voittaja suoraan finaaliin. Tämän jälkeen semifinaalissa 2 parasta ja he ratkovat sitten sen toisen finaalipaikan. Jännitys Kotkan kuvapeliareenalla on kova ja nyt myöskin taisto käyntiin. Boom City aloittaa vahvasti ja yllätys. Siellä on jälleen Kujanpää aloittamassa tätä heittoruljanssia. Laurilan syöttöyritys, siihen ei kuitenkaan maalintekijä ihme Rajaniemi ehdi. Rajaniemi, Eerola edelleen valkopaidoista. Ne, jota kannattaa tänään seurata tässäkin ottelussa. Ja Kujanpää Ahonpää puolestaan punapaidolta. Siinä juuri pallossa Ahonpää ja hakee sitä tilaa heittää. Heitto lähtee. Kujanpää on pelisilmällä jo aavistelemassa mihin pallo tulee. Ja lähellä on myöskin Kujanpään ensimmäinen yritys ja toinen nuppaa! Toinen nuppaa! Ja sama tahti se sekuinen jatkuu.
missä Kujanpää on noin muutoinkin tässä koko turnauksessa ollut. 5 maalia ensimmäisessä ottelussa ja runkosarjan ensimmäisessä taistossa Kiekkahaa vastaan Kujanpää iski 2. Ja nyt tärkeä avaus maaliin. 4 minuuttia pelattu ensimmäistä erää. Eerola a.k.a. Hanskanurin mies, joka toi siis hanskat liittiin. Vähintään yhtä historiallinen ja tärkeä tapahtuma Suomen valtiossa, kuten myöskin Danin ja Laserin tuominen Suomeen. Nyt puolestaan Luomala antamassa kovuutta jo toisen kerran. Se on aika ihmeellistä sikäli, että kädet ovat kuin pystyyn jäätyneet pulkan narulta, mutta siitä huolimatta Luomala siellä antaa aika hyvää kontaktia. 1-0 edelleen Boom Citylle ja nyt on sellainen 9 minuuttia jäljellä. Lähietäisyydeltä Ahonpää yrittää. Ohi kuitenkin menee. Kujanpää jälleen nappaamassa reboundia ja sieltä menee reunuksen kautta. Vähän kuin tolpan kautta. Pallo häkkiin ja Kujanpää iskee jo toisen. Vaasalaisten kapteeni on kovassa iskussa. Sen sijaan Riikka Pyykkösellä jotain pieniä ongelmia siellä on. Liitmailla on tullut kasvoihin nenään ja hän hoitamassa itseänsä kuntoon ja nyt tarvitsee sitten todennäköisesti myöskin Eerola vähän hoitoa. Ahonpää tulee aika kovaa tilanteeseen, yrittää siinä toki vielä väistää, mutta väistämätön on tämä kontakti. Hassinen Luomala, oi kun oli komea haltuunotto. Siinä näkyy vähän jalkapalloilutaustaa myöskin Ville Luomalalla. Tarkkalan avausyritys pomppii suoraan Liukkoselle. Liukkonen ja katsokaa tukijalan käyttöä. Liitessä siis tukijalkaa saa käyttää, sen avulla saa liikkua muutoin vain 3 askelta kun pallo on hallussa. Liukkonen käyttää taitavasti jälleen tukijalkaansa, sitten lähtee Kiviniemen yritys. Menee kuitenkin selvästi ohi. Ja pallo Rajaniemelle, Rajaniemen syöttöyritys. Nyt on taistelmassa Anne Rajaniemi pallosta. Pallo jälleen Liukkoselle, joka on hoitanut kyllä puolustushommansa nyt tässä vaihdossa erittäin hienosti. Tämän jälkeen Highlandersin yritys, Hassinen puolustamassa. Adessa Huvestedille pallo tulee. Ja tämän jälkeen reboundissa on Rajaniemi. Ja hän tuo lahtelaiset mukaan kamppailuun. Rajaniemi, joka on ollut Eerolan kanssa joukkueen ykköspyssyjä, tekee maalin. Ja se on Highlandersin ensimmäinen tähän otteluun. Ja luonnollisestikin Rajaniemi kentällä jatkaa, koska on kuuma pelaaja. Kuuma pelaajana maali merkkaa siis aina 2 osumaa. Nyt Kujanpää ehtii itse ensimmäisenä näin omiin reboundeihinsa. Se kertoo tästä valtavasta hörskötyksestä eli kohottamisesta, jos sen niin voi suomentaa. Vaasalainen termi. Nyt kuitenkin on Highlandersin paikkaa ja näin se peli vain muuttuu ja kääntyy. Mikko Rajaniemi, ja kuten tuli todettua, kuuma pelaaja maali merkitsee 2. Näin alkaa vähän ne ilmeetkin synkentyä Jani Takalallakin. Siellä vaasalaisten vaihtopenkillä, nimittäin Highlanders johtaa tätä ensimmäistä erää 3-2. On tullut loistavasti 0-2. Kujanpää. Ja nyt Boom City hakee sitä tasoitusta. Ahonpää. Mutta epäonnistuu tällä kertaa pahasti, vaikkakin tulee hienosti tuo tilanteeseen. Uusitalo! Minna Uusitalolta myöskin hyvä yritys. Ja pallo poppii Eerolalle. Eerola ja siinä on Ahonpää edessä puolustamassa. Hadassa Huvestad ja nyt on aikamoisia loikkia ja se naurattaa kyllä näistä itseäänkin. 3 askelta saa siis ottaa, siinä taisi olla muutama liikaa. Ensimmäinen erä pelattu Kotkan Kuvapeli Areenalla. Jännittävä tasainen taisto. Highlanders johtaa 3-2. Ensimmäinen erä pelattu. Highlanders johtaa 3-2, kuten lupailevat ennen ensimmäistä erää. Mikko, oliko startti juuri sellainen kuin se pitikin olla? Ei ollut. Vähän oltiin jäissä alussa. Kyllä se siitä, pikkuhiljaa. Puhuitte äsken, että vältätte turhien riskien ottamista. Mitä ne turhat riskit ovat tässä pelissä? No eiköhän se ole sitä, että ei nosteta liikaa koko joukkuetta tuonne ylös, että yritetään pitää se oman pään kautta ja tämmöisiä hyviä hyökkäyksiä tuonne sitten teräviä. Näin puhui maailmanennätysmies Mikko. Jos Highlandersilla oli hymy herkässä ennen ottelua, niin nyt on kyllä todella keskittynyt. Urheilija ilme täällä vaihtoaitiossa päällä. Kohta lähtee toinen erä käyntiin. Se lähtee käyntiin Highlandersin 1 maalin johtoasemassa. Taistelu 55 000 eurosta se sen kuin vain Kotkan Kuvapeliareenalla jatkuu. Boom Cityllä on ollut tässä turnauksessa vaikeuksia aina ensimmäisissä erissä. Niin on nytkin. Highlanders nimittäin johtaa, kun toinen erä käynnistyy Kotkassa.
Syöttöyritys, jonka katkaisee juuri Eerola. Eerolan syöttöyritys on liian matala. Näitä on tullut Highlandersille kuitenkin ja jälleen sieltä omalta puolustusalueen Blackspotilta aloitus. Kujanpää ja Ahonpää tulee vahvasti sieltä Eerolan takaa tilanteeseen. Ahonpää ja heittää ja peli on tasan. Ahonpää, Kujanpää. Siinä on kaksi sellaista päätä, jotka ovat kannatelleet vaasalaisnippua tähän asti. Ja se sama homma tuntuu jatkuvan. Se oli Ahonpään ensimmäinen. Kujanpää on iskenyt 2 tässä pelissä toistaiseksi. Nyt on aika vahvaa huitomista kyllä mailalla. Ei mene kyllä Takalallekaan läpi, vaikka hänelle on mennyt kyllä oman elämänsä aikana aika paljon läpi. Mutta ei mene sentään. Tämä mailalla ei huitoa saa. Ahonpää tarkkalla puolustaa. Ahonpää heittää ja nyt on iskussa. Nyt on veneen rakentaja iskussa. Pieniä kolhuja hän otti edellisessä ottelussa nokkaan, mutta ne ovat unohdettu. Ahonpää iskee tällä hetkellä kovalla prosentilla. Ja näin se vain on, kun kuuma pelaaja tekee maalin, niin peli muuttuu jälleen. Hetkessä on nimittäin tilanne. Sitten jälleen punapaitojen johtoasema ja peräti 2 maalilla. Nyt Luomala ahtaasta paikasta ja Laurila vai Eerola? Taisi olla kyllä Laurila, joka siellä mailalla lyö. Mental shot. Ja se tarkoittaa sitä, että mental shot kyseessä. Liukkonen pääsee yrittämään. Ja Kujanpäältä todennäköisesti opitulla möyräkoiraotteella. Peksi Liukkonen iskee. Mies, jota voitaneen tituleerata Vaasa Karlisen Pujoliksi. Ei hiustyylin vuoksi, vaan sen vuoksi, että kipukynnys on aivan käsittämätön. Hän on nimittäin 7 vuotta pelannut putkeen jalkapalloa ollessaan avauksessa joka ikinen kerta. Vaikka sattuisi, niin Liukkonen pelaa. Ja nyt sattuu puolestaan Highlandersia sieluun ja sydämiin. Nimittäin Ahonpää iskee jälleen. Alkaa sattua Laurilaa jo niin kovaa, että hän jää sinne vaihtopenkille. 7-3 on tilanne. 8 minuuttia, reilu 8 minuuttia on toista erää jäljellä. Ja tämä on ollut punapaitojen täyttä näytöstä ja se sen kuin vain jatkuu. Uskomatonta on, että Kujanpää Ahonpää kaksikkoa ei saada kuriin. Mutta täältä on toki helppo sitä ihmetellä. Tuo liike vai mikä tällä kaksikolla on aivan käsittämätöntä. Siellä ei valkopaidat ehdi kyllä mukaan, ei ollenkaan. Nyt Maria Hassiselta hyvä syöttö ylöspäin. Niina Kiviniemi tuosta paikasta lähtee hyvä heitto. Ei aivan kuitenkaan mene maaliin. Ja jälleen Luomala antaa kovuutta ja Laurila pudistelee päätään. Ei näin, mutta ei siinä selkäpuolelle ainakaan tuota rikettä tullut, joten peli sen kuin jatkuu. Luomala tekee itselleen tilaa ja tekee myös maalin! Ville Luomala, joka ennen peliä oli kovin masentuneen oloinen. Kävi miehen kanssa vähän juttelemassa, kyselin, että mikä on. Hän sanoi vain, että olen Lapualta kotoisin. Siihen ei oikein sen jälkeen osannut sanoa yhtään mitään. Oli pakko poistua tilanteesta. Mutta Luomala on itse sanonut haluavansa kuitenkin, että häntä tituleerataan lapualaiseksi, joten näin se sitten jatkossa myöskin menee. Nyt Kujanpäällä palloa, Kujanpää yrittää ja tämä peli alkaa olla selvää pässinlihaa. Kujanpäälle jälleen yksi osuma ja nyt ei puuskutuksetkaan enää auta. Aika vahvaa jälkeä on Boom City tehnyt toisessa erässä. Kujanpää kaukaa lähtee yritys ja jälleen mahtavan haltuunoton jälkeen. Ahonpää taistelemassa reboundeissa. Heitto osuu kuitenkin Eerolaan ja nyt tulee Ahonpää vähän liian kovaa tilanteeseen. Kippari Eerola nurin, oi. Nyt näytti askelus ja vai Eerola. Tässä vielä uudestaan. Siinä näyttää Eerola jo vähän askelus sellaiselta, että tässä hörskötyksessä ei enää oikein mies selviä. Viimeisiä sekunteja toisessa erässä. 10-4 ovat numerot. Laurila vielä puolustaa ja pallo sinne päätyy, mutta nyt ei oikein mikään auta. Nyt tarvitsee jotain tapahtua. Highlanders on nimittäin todella tiukan paikan edessä. Ja nyt pienelle hengähdystauolle ja hetken kuluttua takaisin Kotkan kuvapeliareenalle. Hyvinvointi tekee voittajajoukkueita. Nyt lehtikuningas.fistä. Tieteen Kuvalehti 2 numeroa, vapaavalintainen tilaajalahja ja selkäreppu. Yhteensä vain 5,90. Kodin Kuvalehti 5 numeroa vain 21,60. Tilaa heti osoitteessa lehtikuningas.fi. Nyt kodin terrassa rytisee.
Hinnat rempallaan torstaista sunnuntaihin. Tarjolla on huipputavaraa järkyttävän pieneen hintaan. Nämä melkein revitään käsistä. Rempparytinät rellestävät kodin terrassa. Ota kerralla peittävä IF-kotivakuutus. Nyt saat sen 30% edullisemmin. if.fi/kotivakuutus. Tässä on Liisa. Ja tässä on hänen perheensä. Heidän päiväänsä kuuluu liikuntaa, hyvää ruokaa, vapaa-aikaa ja toki myös työntekoa. Liisa nauttii joka aamu kolesterolia alentavan Benecol-tehojuoman, koska hän luottaa suomalaiseen innovaatioon. Benecol-tuotteiden teho on todistettu yli 60 tieteellisessä tutkimuksessa. Ne sisältävät ainutlaatuista kasvistanoliesteriä. Me huolehdimme kolesterolistasi, jotta sinä voit keskittyä kaikkeen muuhun. Maista Benecol-tehojuomia, raikas mansikka ja laktoositon hedelmä. Närästääkö? Onko polte voimakas? Nyt tarkkana. Patentoitu Losec-tabletti hajoaa mahassa yli 1000 mikrorakeeksi. Se vähentää tehokkaasti mahahappojen liikaeritystä 24 tuntia vuorokaudessa vain yhdellä tabletilla. Ajattele. 1 tabletti, 24 tunnin helpotus. Losec myös ilman reseptiä. Mitä vielä odotat? 100 suudelmaa. Eija Kantola, Yön kuningatar. 20-vuotisjuhlakonsertit lokakuussa. Kaikkien aikojen parhaat. Tuplalevy. Eija Kantola, Yön kuningatar. Osta levy cdon.comista. Tässä on Noora. Hän toimii meille suurena inspiraation lähteenä. Joo, mä oon taksissa. Joo. Hänen ansiostaan olemme kehittäneet Slide Curlerin yhdessä Björn Aksenin huippukampaajien kanssa. Vedät kihartimen vain hiussuortuvien läpi ja saat helposti luonnolliset kiharat. Juuresta latvaan. Kiitos Slide Curlerista, Noora. Hyvinvointi tekee voittajajoukkueita. Hieman ihkeä startin jälkeen Boom City tuli vaasalaisella ryminällä mukaan peliin ja minkälaisen näytöksen nimittäin Boom City järjesti tuossa toisessa erässä. 8-1 lukemin vei vaasalaisseurue toisen erään ja johtaa peliä jopa ratkenneoloisesti 10-4 tällä hetkellä. Mr. Liukkonen, kommentit toisesta erästä. Mitä tapahtui? Mitkä asiat johti siihen, että peli loksahti noin loistavasti uomiinsa? No vaikea sanoa, kyllä se näyttää siltä, että tuo eka erä ei ole vaan meidän. Että aina joudutaan lämmittelemään se ja sit lähtee kone käyntiin. Että vaikea sanoa, mistä se johtuu. Tänään koitettiin vähän erilaista eka erää, mutta ei sekään auttanut. Semia viimeisen erään ja tiedätte panokset. Voititte matsin, pidätte johtoaseman, olette jo semifinaaleissa. Semia. Näin se vain toimii, kuten Aleksi sanoi. Matkalla semifinaaleihin vähintään on Boom City tällä hetkellä. 3 pistettä jo siis plakkarissa ja nyt vaikuttaa vahvasti siltä, että toiset 3 on tulossa. Mutta edelleen 1 erä pelaamatta ja viimeisessä erässä viimeinen 5 tehokasta peliaikaa, mutta tällä menolla alkaa Highlandersin aika kulua umpeen. Vajaa 9 jäljellä. Eerola nurin ja edelleen vaikuttaa kyllä kapteeni Eerolan askellus sellaiselta, että en tiedä osaako vielä jaloillaan Kotkanen Tatalahteen kävelläkään enää ja tahti on hurjaa edelleen. 3. erä kun käynnistyy, niin Kujanpää latelee sieltä tuttua kauraa ja siellä alkaa olla jo vähän marttyyrimäinen ilme Laurilalta, joka on tuomariston mielestä rikkonut tilanteissa, huitonut mailallaan. Laurila on luonnollisestikin, kuten vähän kilpaurheiluun kuuluu, eri mieltä. Ja nyt sitten eräänlaisena protestina hän on jo jäänyt sinne penkille, eikä edes pelaa. Sen sijaan Mikko Eerola Highlandersin onneksi pelaa. Hän iskee lahtelaisille tämän 3. erän ensimmäisen osuman. Siellä tosiaan Laurila on verryttelemässä todennäköisesti seuraavaan peliin. Kujanpää ja uppoo jälleen. Kujanpään kohdalla ollaan Kotka suunnalla League-ympyröissä niin sanoakseni. Vähän kyseenalaistettu se, että vaikka hän on ehdottomasti yksi tämän turnauksen parhaimmista pelaajista, onko se heittotarkkuus riittävän hyvä? Mutta kyllä se tänään on ollut. 12-5 on numerot ja lisääkö tulee? Kyllä! On se kova Kujakolli. Kujanpää iskee ja se on tähän otteluun miehelle jo 8. osuma. 8. maali. Kujanpää on ollut ihan käsittämättömässä iskussa.
Ja näin vaasalaiset valmistautumassa siellä ja voiton juhliin. Ja boom! City etenee vähintään semifinaalivaiheeseen. Minne jos Sporticuskin on edennyt, joten viimeisellä kierroksella tulee olemaan hurjat panokset, kun Sporticus ja Boom City taistelevat finaalipaikasta ja Kia Kaha ja Highlanders puolestaan semifinaalipaikasta. Tässä taustalla juhli LC Boom City runkosarjan toisen kierroksen ottelun voittoansa. Se oli suvereeni näytös, 14-5 kaatui Highlanders. Ja tämä tulos tarkoittaa sitä, että LC Boom City on myös puhtaalla pelillä 2 pelatun runkosarjakierroksen jälkeen tasapisteissä Sporticuksen kanssa. Ja nämä joukkueet kohtaavat seuraavalla kierroksella, jossa panoksena on siis finaalipaikka. Aika hyvä fiilis. Kyllä, ihan loistava fiilis. Se on vissiin niin, että yhden erän ne muut pysyy perässä, mutta sitten ne jää jalkoihin. Sitten tulee tuho. Meidän pelihän on koko ajan hyvää vaan, mutta ne pysyy sen yhden erän mukana ja sitten niillä hiipuu ja sitten niillä alkaa selittelyt. Loistavaa tekemistä ensimmäisessä erässä. Sitten tapahtui jotain. 2 seuraavaa erää oli täysin vastustajan näytöstä. Mitä tapahtui? No, siinä oli aika kovaa peliä, että jäi vähän sellainen suoraan sanoen paskanmaku suuhun nyt tästä pelistä. Että tässä tuli selkeästi päälle ajoja ainakin meidän puolelle. Itsekin sain tuossa aika mojavan iskun melkein, lensin tuonne pleksiin tai taisin osuukin siihen. Ja silleen jäi vähän tästä huono maku. Että siellä muilla on pelikengät jalassa. Sä panit ikään kuin pillit pussiin tuossa 3. erässä jo, rupesit tapottelemaan jalkoja. Mistä moinen? Mä oon kiekkokentää kiekkopelini pelannut. Ei paljon muuta sanottavaa siihen. Jos tuomarilinja jatkuu samanlaisena, niin siihen vastaa sitten samalla kovuudella, mitä vastustaja pelaa. Miten tässä pelissä sitten 3. erässä, olisiko jo siinä voinut kenties vastaa siihen? Ei vielä tässä vaiheessa ollut kuolemanpeli, niin sen verran pitää yrittää kunnioittaa. Vastustaja antaa tuomarille aikaa oppia, että jos se oppi vaikka menisi perille, joskus. Kovaa viestiä Highlandersin joukkueelta karvaan tappion jälkeen. Kuinka kovia kontakteja nähdään runkosarjan päätöskierroksella, se jää nähtäväksi. Nimittäin todella kuuma peli tullaan näkemään Highlandersin ja Kia Kahan välillä, josta voittaja menee siis semifinaaleihin, häviäjä lähtee kotiin. Päivän pelien jälkeen liikunnan opiskelijoista koostuvalla Sportticuksella on kaikkien aikojen tilaisuus saada tulevia koitoksia varten mentaalipuolen valmennusta suoraan Suomen huipulta. Tiedetään jo, että päästiin vähintäänkin välierävaiheeseen, niin mitä neuvoja siihen, miten se peli muuttuu sitten, kun ollaan taas niin sanotusti selkä seinään vasten? Tietenkin ryhmänä, kun te olette aika intensiivisesti läsnä siinä hetkessä, se on aika hyvä asia ja mä uskon, että teillä on tommoset panokset kuitenkin olemassa tossa, että ajatus karkaa liian pitkälle tai että tuntuu liian hyvältä, kun on nyt voitettu pari peliä. Totta kai se 3. katsii voittaa myöskin saman tien ja sitä kautta mennä suoraan finaaliin. Vielä vähän parempi joukkue tulee varmaan jatkossa vastaan, niin teidän pitää olla niin kuin tavallaan vielä paremmin henkisesti ytimessä niillä hetkillä, kun peliä oikeasti ratkaistaan. Itsensä kanssa pitää keskustella, oliko mä tänään hyvä, mitä mä pystyn tekemään seuraavaan kertaan paremmin. Koska se on sitä yhtä oppimista tää koko jana. Se perustuu yksilötasolla, mutta sitten perustuu myös joukkuetasolla ja silloin se tarvii kaikki siihen mukaan. Se on niin kuin äärimmäisen tärkeää voittamisessa. Mua kiinnostaa semmonen, että miltä niin kuin teidän silmissä näyttää ne huippupelaajat kentällä? Näyttää aika rauhalliselta vai mitä te olette mieltä? Tunne on vaikea laatikko. Jos sitä ei oo, ei tule mitään, ei pääse ikinä maksimaaliseen suoritukseen. Jos se menee ylitte, sitten niin kuin hölmöillään. Sun pitää jossain kohtaa niin kuin pystyä lukemaan vain sitä peliä, että mikä tilanne tällä hetkellä on. Se oikeanlainen maltti tietyssä tilanteessa, niin kyllä se vaan niin kuin huippupelaajilla on. Teillä on hyvä spiritti porukassa ja se näkee kaikesta, että puhallatte yhteen hiileen ja hyvä positiivinen ilmapiiri ja toisia kannustetaan. Ja, että se on se kaiken lähtökohta. Se fokus on siinä tässä ja nyt. Näin puhuu kaikkien aikojen coach. Kannattaa kuunnella aika tarkasti. Joo, oli hienoa olla teidän mukana tästä tää päivä ja seurata teidän toimintaa. Ja toivottavasti pikkusen jotain virikkeitäkin tuoda ja apua teidän tuleviin tiukkoihin otteluihin täällä ja ehkä elämään ylipäätäänkin, että näin voisi sanoa nähdään liikunnalla. Hei, ja sitten kun tähän asti olette mennyt, niin menkää päädystä läpi ja muistakaa se päivä on vielä huomennakin. Kiitos. Moi.
Ensi viikolla voittajajoukkueen runkosarjan äärimmäisen dramaattisessa loppuhuipennuksessa yksi joukkueesta jättää pelin ja runkosarjan voittaja etenee suoraan finaaliin vain askeleen päähän Liitin Suomen mestaruudesta sekä kaikkien aikojen rahapalkinnosta. No tällaista tää. Jos me tehdään maaliin, niin vastustaa tekee. Sillä näin nämä pelit menee. Semmonen niinku hötö, niin se loppuu nyt. Muun muassa Heroes-sarjan takaa löytyvä käsikirjoittaja Tim Kring vaikuttaa myös ensi tiistaina starttaavan draamasarjan Kosketus taustavoimissa. Sarjassa seurataan näennäisesti toisiinsa liittymättömiä ihmisiä, joiden kohtalot riippuvat kuitenkin toisistaan yllättävin tavoin. Kaiken keskiössä on Kiefer Sutherlandin esittämä yksinhuoltaja Martin ja hänen pakkomielteisesti numeroihin suhtautuva autistinen poikansa. Puolestaan maanantaina tuolla ilta 9 paikalla pääroolissa ovat jälleen Helsingin poliisit. Jos tuo Roban ensimmäinen jakso jäi sinulta näkemättä, niin löydät sen Katsomon netti-tv:stä. Jos taas haluat tietää ensi viikon tapahtumista jo nyt, niin juonipaljastuksia on tarjolla osoitteessa mtv3.fi/Roba. Hyvinvointi tekee voittajajoukkueita. Smarttum. Roba. Seuraavassa jaksossa. Saitte sen kiinni? Auto on löydetty, mutta kuljettaja ei. Siirry, ole hyvä. Täällä on poliisi! Hän on tunnustanut. Teillä on väärä kaveri. Kuule, haista sinä hessuhopo pitkin. Arto! Arto! Mitkä sun tuntemukset nyt on? Roba. Maanantaina 9. Uusien syksyn säveljaksojen lisäksi Katsomo ja Maikkarin netti tarjoavat valtavan määrän ennennäkemätöntä materiaalia. Pääset katsomaan upeat klassikkobiisiesitykset kokonaisuudessaan. Mukana kaikki 34 syksyn sävelvoittajaa. Lisäksi luvassa on tuntikausia haastatteluja, valokuvia ja monenlaista muuta ekstramateriaalia vuosien varrelta. Kaikki tämä nähtävillä ilmaiseksi Maikkarin netissä. Sateiden aiheuttama raju tulva Kyrönjoella on jättänyt kymmeniä taloja saarroksiin ja katkonut teitä Etelä-Pohjanmaalla ja Satakunnassa. Ja tulvan ennakoidaan jatkuvan vielä huomennakin. Muun muassa tästä tarkemmin hetken kuluttua. Salaisuus. Ylellinen. Kiiltävä. Uusi L'Oréal Paris Preference kestoväri. Nyt lisäksi High Shine Elixiiri. Värien lyömätöntä runsautta. Legendaarista kiiltoa. Uusi L'Oréal Paris Preference kestoväri. Dare to wear the best hair color in the world. We're worth it. Pohjolan etuasiakkaille uusi autovakuutus nyt vuodeksi puoleen hintaan. Osuuspankista. Voisitko kommentoida juuri saamiesi korjaamopalveluja? Joo. Ensimmäistä kertaa korjaamo näyttää ymmärtäneen, että mun auto ei ole niiden asiakas, vaan mä oon. Autoasi. Korjaa käsityksesi korjaamoista. Nyt on oikea aika pyytää huoltotarjous. Muista vain rekisteritunnuksesi. Lopusta huolehdimme me. No niin, tänään pääsemme aloittamaan tämän meidän kylpyhuoneen remontin. Ja ensimmäiseksi piikataan seinät. Kas näin. Ja nyrkkisääntönä näissä hommissa kannattaa muistaa, että budjetti ja aikataulu kannattaa aina kertoa 3. Tai sitten voit varata ajan Laatta.pisteeseen. Meillä remontin budjetti ja aikataulu pitävät takuulla. Laatta.kylpyhuoneet.
Turha kierrellä muualla. Kuukauden parhaat pikselit -kilpailun voittaja on kruunattu. Koe valtakunnan paras verkkomainos osoitteessa spotti.fi/KPP.